Yeah man, ollaan taas täällä Minecraftin maailmassa. Joo, mä en oo itse pitkään aikaa nauhoittanut Minecraftia, tietäkö? En muista koska viimeksi, kun 100 vuotta sitten. Mitä me tehtiin tässä? Oltiinko me etsimässä jotain juttuja? En mä tiedä. Niin me oltiin tekemässä noita... Mistä tässä on inventory? Tosta noin. Joo, oltiin tekemässä achievementteja. Mitäs meillä oli? Niin, että pystyttelee scrollailla. Ai niin, joku pisti hyvän kommentin tonne kommentteja, että jos heittää tommoselle zombille timantin, niin se pitäisi toimia toi. Tuo timantti juttu silleen, ehkä tsekällä. Sitä voitais mennä kokeilemaan. En mitään tunneliteks kai mä nyt. Tunneli tunskanen. Menkö mä oikein se suuntaan? Varmaankin. Tsäkäl joo. Ei osaako sitä juosta? Osa. Kuinka pitkä tää tunneli on? 150 metriä. Alright. On taas vähän monsteri. Olipa se kaunista. Kaunista settiä. On tää aika pitkä tunneli. Niin mä oltiin varmaan tota... matskuja etsimässä tohon noin. Hei, tossa olisi rautaa. Nehän me voitais ottaa siitä. Let's take them. Niistä voidaan tehdä rautaisia kiskoja. Cobblestone pystyy tekemään tolleen ja näin meni näin vissiin, joo. Siitä on varmaan joku... Mitähän siitä olisi, kun mä viimeksi nauhoitellut? Minecraftia. Pitäköhän katsoa nopea? Olisiko mulla tää ottaa? Ei oo tuolla, noin. Katsotaan tuota. Olisiko tuolla? Minecraft. Näkyisikö näissä? Mikä on uusi Minecrafti? Minkä mä oon uploadannut? Hexit. Joulukuun 14. päivä on ottanut Hexitin. Eikö se on silloin julkaistu? Hetkinen. Se on nauhoitettu tota 4. päivä joulukuuta Hexit. Toi numero 6. Elikkä silloin on vissiin pelannut viimeksi Minecraftia. Joo. Joo. Olisikohan silloinkaan? No joskus joulukuun alkupuolella. Silloin viimeksi pelannut. Aika jees. Aika jees, kuulkaa. Huhhuh. Meneekö tämä nyt vähän hitaasti näet ylös? Ei osaisiko mennä nopeammin? Mene nopeammin. Nopeammin ylös. Oh no. Tässä pärdäällä joku jätkä. Tuolla se vetelä setti. Oh, sinne lähti. Sinne meni. Okidoki. Okei. Se ei jaksanut enää. Hyppäs alas. Meillä on tää kakkuki. Pistetäs noin me ironiat tonne. Siellä olisi lasi. Mihin mä lasi olin tarvitsemassa? Varmaan niihin putteleihin. Eli pistäs noin... kullatkin tonne. Oliko mulla timantteja? On mulla yksi. Onko siis 7? Tarvitsen yhden. No, täällä on hirveästi jengiä. Yo man. Aha, sä oot mennyt sinne. Yes. Pitäisikö noita lintuja vähän hakkaa? Tää rupee... Tää poopotus. Käymään hermoille. No ei, turvat tukkoon sitten, kiitti. Noni. Mitä hittoa? Tuotaan se tuli.
Et tuu sen pois, kiitti. Ah, naaret nyt karku. Noin. Noin. Oh yeah. Oliks mulla nyt siemeni? Onhan mulla tää. Eiku nää on siemeni. Tip tap, tip tap, tipe tipe tip tap. Toi yks jumittaa tonkin. Osoitteko te silleen? Oho! Kaltereitten läpi vaan veteli settiin. Aika sairasta. Niinku eestä. Koko ajan iistä yritän ottaa inventaaria. Sulle ja sulle ja sulle. Otahan sielläkin sieltä. Otahan nyt sinne. Sinä kanssa. Ei, missä se aurinko menee? Tuolla. Kumpaan suuntaan se menee? Alaspäin, hyvä. Hyvä juttu. Meillä on bannerikin tää. Eiku eestä tulee inventori edelleenkin. Eiku nyt ton mä halusin auki. Eiku mekki. Noni. Löytyskö tää zombi josta? Mistä tää meni kökkiin? Tosta noin. Poinki, poinki, poinki. Poinki, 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 poinki. Laskeutus nyt vähän nopeammin, niin päästäis tota... setittää settejä. Kokeile sitä zombi-juttua. Tähän voisi ottaa tuota luolistakin löytää. Ui helvetti, läinen melkein hyppäsi alas. Ui hekto! No siellä on ollut vettä onneksi. Nyt jossain joku. Onko ne tää? Onko ne tää? Missä nää oot? No ei täällä oo. Hei. Ota tommonen. Ei perskele, se ei ottanut sitä. Ui hitto! No! Oh yeah baby! Yrititte tappaa, mutta ette onnistuneet. Terävääkin tylsemmät ajatusmaailmani. Mitä? Just silleen. Ei ottanut lahjuksia vastaan. Nope! En ota. Pisti turpaa. Voi juma. Kinkkuu sitten. Joulu kinkkuu poskeen. Mistä mä pääsen ylös? Pitäis mun uida ylös? Menen kyllä hakeen takaisin sen. Jos mä pääsen sinne. Oh shit. Palaako mun puurpohja? En tiedä. Se on sitten semmonen musta köntti, jos palaa. Musta köntti. Siinä syöttäisi joulupuuro sitten. Joulupuuro a la lusikka. Hei. Siinä oli kinkku. Oh wow man! Ihan yksin tuli tolleen, tiedätkö mitä hei tolleen, kiva juttu. Saati se ätsi. Tuli ätsimentti. Sehän toimi, kiitos hei. En muista nimeä, mutta kiitos kommentista. Erittäin hyvä juttu. Nyt kyllä vähän katon nyt kuka sen pisti sen kommentin. Hardcore. Tuosta noin kommut. Olikohan täällä ekas? Ei ollut täällä. Olisiko tuolla? Kun bigit lentää. Joo! Secret Gamer pelaa. Kiitos kommentista. Ei oli sen kuin muukin. Punha pelailee. Kiitos kommentista. Mahti juttu. Erittäin mahti juttu. Ja jees. Mun on pakko käydä katsoa tuon mun puurot, mitä siellä tapahtuu, kun tulee semmonen mukava tuoksellus tuolta noin. Pistetään vähäksi aikaa pausille. Jatketaan kohta. Nää. I'm back, baby. Joo.
Siellä oli puuro liekeissä. Okidoki. Joo, nyt me saatiin toi hieno ätsi. Mitä heittaa? Mistä mä pääsen sinne tosta? Mitä me nyt puuttuu enää? Ratakisko puuttuu. Toi noi. Overpowered. Siihen tarvittiin sitä kultaa ihan juomaan rattavan paljon. Paljon se meni tuota kultaa? 10, 25 000. Mistä mä saan tommosia tulosta? 2 blokkia. Tarvitaan joku satalia. Pistä semmonen kana mulle tänne seinään. Vaikka aivot tonne. Sitä on linnut, noin. Sulat. Pistetään Redstone Pearli tonne. No pistetään noin kullakin tonne noin. Oh fun. Pimeä tulee. Pistä noin kaikki tonne noin kivasti. Jee, rykoton. Mikä siellä oli? Siellä ei ollut mikään. Meipä nukkumaan. Kiitti. Yes, sir. Mitä siellä katte nyt sieltä ovelle läpi, hä? Rankka sika. Eiku, mikä toi on tommonen lehmä? See you later. Oh, mistä sitä sais farmattua tuota kultaa sille kivasti? Ei sitä kyllä sais farmattua mistään kivasti. Zombie bike, jos menis vähän tukittaa turpiin. Niin niistä vois saada vähän. Ei vitsi, kun en ylettänyt tonne jaksa kurkkia. Kurkkia. Kurottaa. No, tässä on tommoista. Kuolema ei tuu tästä. Eiku itsi! Tuli tos mieleen, että... Sehän voi olla se... Alien... Mikä? Miners Isolation. Sehän voi olla, että se on tota... Viimeisin Minecraft, mitä mä oon autellut. Niinpä tais ollakin. Eikä. En ihan varma. No ihan sama. Eipä sen niin väliä oo. Eipä sen niin väliä oo. Onko meidän tää kulta? Hämis. Mihin se hävis? Tuohon noin. Onks me mitään muut siistiä tähän? Mut ku sieni. Ei oo. Mitäs kamaa tuo on? Rautaa. Hei. Nyt ihan oikeesti. Mitä? Noin. Nyt loppuu vesi, kiitos. Kyllä loppu. Noin tuli sieltä. Kivasti rautaa. Ai mä päästin tänne. Mitä? Eiku joo, tää on joku toinen tommonen tunneli. Tunneli spunneli. Lapisi en tarvii tehdä mitään silläni. Täällä on
rautaa. Otetaan ne. Ai vitsi, pitäisi varmaan laskea kuinka paljon tota rautaa tarvitaan 1000 kiskoon. Ai vitsi, tää on kulta. Erittäin mummo juttu. Lopesta paljon. Moro! Tulit riehu. Lepakko lähti sinne. Ei, tossakin on kultaa. Miten mä pääsen sinne? Tolleen. Okei. Mennään tänne näin. Ja pitäisikö mennä katsoa tuot ylhäältä, olisiko siellä? Sieltä vois löytyykin. Tästä on muuten miekka käytöseen. Rauta ainakin. Oh, siellä on bileet. Lepsu lepakko oli siinä. Joo, onko sulla kulta? Ei ollut. Oh, wow, tää on Enderman. Älä yhtään tuu hilluu. Tulee muuten turpaa. Katko sut jalat. Et teleportta mihinkään sen jälkeen sitten. Okei. Okay. Ootko sä valmis tähän? Älä sit yhpää. Sä tää jalat, perskele! Sieltä saati taas perli. Okei, toi Iron Pickaxe menee kohta rikki. Vaikka siinä on... Ai vitsi, siinä on kaverikin täällä! Mikä hito juttu täällä? Nyt silleen ei! Et lähde mihinkään, kiitos! Tuliks sit mitään? Ui hitto, kun se räjähti! Se ei tykännyt, kun pamautti sen kaveri. Vähän säikäri. Hei, miksi tässä on näin paljon tätä rautaa? Kiitos. Hue hetta, kun mä käyn hypin alas taas. Sakkas vaikka tuolla pikäksellä. Noin. Siihen. Mahtavaa, siellä on vielä ihanaa. Paljon mennyt on? 49.7 totena. Kyllähän niin jotain saa aikaa. Kultaa kyllä, tarvitsisi olla enemmän. Kultaa vähän lisää. Ja sit herää kysymys, tehdäänkö semmonen notsi-omena vai tehdäänkö noita power traileja? Nudge-omena tarvii kyllä... Mitähän siihen tarvii? 8 kultablokkia. Eikä. Niin mä luulisin. Okei, se ei mikään enää helppo juttu. Ja sit kumminkin noita... Power traileja tarvitaan... siihen meidän... Meidän kivaan hässäkkään, niin pitää miettiä, kumpaa niitä käyttää. Joo, moro. Onpas tää paljon tota... Ei kuulu mitään! Tuli vaan sneakistä takapäin. Niin hirveesti... Mitä tää on toi niin tommonen koali? Oh-oh. Mihinkäs päin ne menee? Tunne noin. Tunne. Tuupa tänne näin. Hyppää sun niskaan.
ei uskaltanut. Hyppään kumminkin. Hei, älä mene karkuun. Mulla on se ylläri. Ai, sillä oli kaveri siellä, meni halailee. Täällä ei kuule halailla. Mulla ei turpa, jos halailla. Hei, mulla on yli stäkkirauta. Käydäs katsoa, onks tää mitään kivaa. Rautaa. Tää on hullu jukkai. MLG, ei lähtenyt. Kuoli kerkes. Kuoli kerkes. Suomi 10. Mitäs tuolla? Siellä on vissiin rautaa. Pääsinkö mä ylös? Vedetäs vähän kinkkuu. Varmaan päästä näin ikinä pois. Eksytään näihin luolia kuolaan tänne. Oi vitsi, tuolla on jäbä. Onks mun jouskari jossain? Mulla tossa. Hui hitto! No ammu! Tulee paluupostina. Jaahan sä jysät siihen. Oh wow, saatiin nuolisi. Vois melkein kyllä tuota koaliinkin ottais itseasiassa leveleitä. Mutta mitä mä niillä teen? Tosta tommonen. Jaa, semmonen paikka. Joo. Ei siinä mitään, voitais jättää tätä tähän näin. Jatketaan tästä sitten eteenpäin. Kaivellaan vähän lisää. Ui vitsi, hyppäs, mikä toi laava. Joo, vähän lisää resursseja kaivellaan. Ainakin tuota kultaa pitäisi löytää. Rauta nyt rupeaa olla ihan näppärät määrät. Vaikka siitäkin varmaan menee aika paljon taas. Kun tehdään niitä. Niitä niin. Mitäs tää on? Rauta ja rautaa. Mä oon täältä päästä tuonne. Alright! Jatketaan tästä näin ensi kerralla ja kahtellaan, mitä on tapahtuu. Alright! Ei mun muuta. Mutta moro.